kuitenkin suomeksi? Minkä takia päädyit laulamaan suomeksi? No se tuli ehkä sit, kun kerran ollaan Suomessa, niin sanat ja sanoma ehkä iskee parhaiten suomalaisille. Et jos englanniksi laulaisi, niin se ei välttämättä se sanoma tuu ihan niin hyvin esille. Mm. Mistä sä haaveilet? Toi on nyt aikamoinen potti, mitä tällä viikolla on tullut. Levy julkaistaan 22. päivä, koodi niminen. Mitä sen jälkeen? Mitä on sun unelmia? No, unelmi on ehkä se, että pääsis laulamaan sit, kun on koulu käyty ja on vähän ikäänkin tarpeeksi, niin ulkomaan vetämään pari keikat. Niin se olisi ihan kiva unelma. Sitten kannattaa ehkä vaihtaa takaisin Englantiin tai sitten Venäjäksi tai Saksaksi tai Kiinaksi. Älä siihen Saksaan mene. ei siihen Saksaan. Niin, just mä olin vähän huolissaan tästä Skorpionsista. Joo, älä lähde sille ollenkaan. Äläkö kasvata sitä? Joo, ei. Ei tarvitse.